Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja kuvaajan pyynnöstä tänään tehdään köyhiä ritareita. Ja sinne laitetaan kananmuna ja sitten sinne apukokki sitä sotkee. Sinne laitetaan loraus punaista maitoa. Noin. Ja sitten sinne laitetaan vähän. Laita minullekin. Ai sinulle. No, katsotaan. Sinne laittaa vähän suolaa, noin. Laita sinne vaan. Noin. Ja sitten katsotaan. Sinne tarvii myös tässä vaiheessa, niin tähän taikinateokseen tarvitaan myös ripaus sokeria. Ihan vaan vähän. Sillä okei, mä haluan syödä. Ai haluat syödä? No syöpä vaan sitten. Siinä apukokki vähän maistaa. Tänään tehdään nämä ranskalaiset, ranskalaisia köyhiä ritareita sitten. Siellähän niitä ritareita on ollut. Niin tehdään se ranskan leivästä. Tämä voi tehdä pullastakin. Mutta tästä tehdään semmosia viipaleita. Tämä viipale syödään muuten, mutta tehdään näitä muutama. Yksi. Kaksi. Onko meillä muuten levy päällä? Tarkistetaanpa. Ei ole. Pistetään levy päälle sieltä. Ja tehdään. Hyvä. Kolme. Neljä. Neljä. Aivan oikein. Neljä ja tuohon pannulle mahtuu varmaan. Viisi. Viisi. Apukokki osaa myös laskea. Ei mikään turha apukokki. Noin. Eli tässä meillä on nyt nämä köyhät ritarit ja mä tutkin laajasti ohjeita ja silloin kun mä olin kokkikoulussa, niin opetettiin, että ne ensin pitäisi maidossa liottaa, mutta kun nämä ei ole kuivia, niin näitä ei tarvitse liottaa. Ne liotetaan vaan tuolla munamaito suola sokeriseoksessa ja se on siellä, niin kuin, se on siellä oikein hyvä. Onkohan sitä tarpeeksi? Tutkitaan nyt. Hei, Jäne, läpä sekoita ennen. Pistetään tänne. Noin. Noin. Tähän vielä pieni sekoitus. Noin. Ja sitten tässä ruuassa tarvitaan ei kirkastettua voita, vaan tavallista voita pannulle. Laitetaan sitä nyt sinne. Mä laitan tää lautaselle, se on hyvä. Joo, kohta laitetaankin sitä lautaselle, mutta nyt ikävä kyllä joudutaan odottamaan, että toi pannu lämpiä, niin pidetään pieni tauko. No niin, nyt meillä alkaa olla tämä vähän lämpimämpää, toi voi juttu. Sillä näyttäisi olevan aika miedosti tuota voita, niin pistetään vähän vielä lisää sillä. Ja sitten nämä vaan tuolla pyöräytetään noin. Mä otin tuohon noin pihditkin tähän, millä ajattelin, että mä tein sen, mutta jotenkin ihan vaistomaisesti menee vaan ihan näppituntumalla tämäkin homma. Ja sinne ne laitetaan paistumaan. Ja ei se tämän kummempaa tämä köyhien ritareiden teko ole. Sitä vaan tehdään noin ja mä luulen, että tämä viimeinenkin mahtuu sinne ja täällä meillä apukokki, niin hän päätti, että sokeria pitää saada syödä kulhosta, koska se on hyvää. Nyt annetaan ja sitten tämä loppu, niin tehdään, kaadetaan se tuohon vielä tuonne näiden päälle, niin se kyllä imeytyy tuonne, ei pistetä kukkansa. Älä kiusaa kissa. Mä leikin! Joo, leikin. Mutta nyt sitten meillä köyhätrilaiset paistuu ja nyt tehdään tämmönen homma, että pistetään sokeria vähän tämmöiselle lautaselle. Noin. Tässä sokerissa sitten pyöritellään noin vielä sen jälkeen, kun ne on paistunut ja sitten ne on valmis.
Sieltä tulee meidän apukokki tekemään sormenjälkeistä meidän sokeria, varastamaan vähän sitä. Noin. Lapsilla on tämmösiä tapoja, ja jos saa minun paistin lasta. Ja tämähän pitäisi paistaa silleen semmoiseksi kullan ruskeiksi. Eli ne saa olla siinä nyt jonkun aikaa. Ja köyhien ritareiden teko on kyllä helppoa. Ja näitähän voi syödä niin kuin sitten sokerin kanssa. Sitä nyt laitetaan siihen. Ja sitten sitä voi syödä hillon kanssa. Meillä on hillokin tuolla varattuna. Sitten tätä voi syödä kermavaahdon kanssa. Ja tätä nyt voi syödä ihan minkä kanssa tahansa. Tää on vähän sinne jälkiruokaosastoon menee. Ja Jane kävi siellä pesemässä kädet. Ja puhtailla käsillä on hyvä jatkaa sitten sokerin syötä. Hyvä. No niin. Purkistetaanpas tänne, että miltä näyttää tältä alta. Ei ole vielä tarpeeksi ruskeita, niin antaa vielä vähän aikaa ruskistua. Niin. Haluat tulla lähemmäs? Niin. Joo. No tule. Niin. Jos sinulla on joku idea, mitä Urppo voisi tehdä läskiherkkuja, niin kerro ihmeessä tuossa kommenteissa, että oliko se... Tätä sydän. No niin on, sydän tuli siihen aika hieno. Millä sä sen teit? Kielellä. Oho, no niin, hyvä. Niin, jos on ideoita, niin kerro Urpolle, niin Urppo saattaa hyvinkin kokata oman version siitä sinun läskiherkusta. Reseptejä ja vinkkejä saa antaa ihan mielin määrin. Ne otetaan kyllä huomioon. Ja nyt siellä maistetaan myös ranskan leipää. Tämä on, no niin, nyt ne alkaa olla mukavan näköisiä, niin käännetään noin. Oho, sepä on joku musta vähän tässä keskellä. Pistetään levyä vähän pienemmälle. Noin. Ja oikut on hyvän näköisiä. Noin. Mä otan toi. Mitä? Toi mun. Ai, tämä on kuulemma tässä minun kuvaajan. Tämä on ukin. Jane saa vaikka tuon ja ukki saa tuon. Ja... Ei, mä haluan tämän. Ai, sä haluat sen. Täällä meidän ranskanleipäasiantuntija syö ranskanleipää ihan noin vaan paljaltaan. Sinne meni. No niin. Voittaja. Miksi äiti tekee näin? Ai miksi äiti tekee noin? Sieltä sitä varmaan vähän hymyilyttä. Ei, äiti anna Jänne. Jänne haluaa syödä tämän. No niin. Nyt katsotaanpa sitten näitä, että miltä nämä näyttää nyt tällä hetkellä. Niin. Oo, sehän on ihan mukava. Okei, mä muistan kesin, mä muistan. Etkö? Mutta nyt aloitetaan nää. Niin, kenen? Se oli. Noin. Minun. Noin, siitä niinku yksi. Yksi. Sitten otetaan. Kaksi. Kaksi. Noin, siihen tulee vähän tuota sokeria tohon ja sitten otetaan. Varo. Noin. Siitä tuli kolmas. Noin. Kolme. Sieltä tulee sitten neljä. Joo, neljäs. Siihen kaksi, päälle vähän sokeria. Kolme. Tuosta noin. Neljä. Näin tehdään Urpon köyhät ritarit ja voin vakuuttaa, että nämä jos mitkä on hyvä. Tämä oli viides. Nämä jos mitkä on hyvän makuisia. Ja... Viinen. Noin. Semmosia on. Ja Riittää jo, sanoo sokeria, mutta sokeria pitää olla siinä, niin laitetaan tuolle kuvaajallekin jos sitä. Jos tää käy vihainen. Niin. Ja semmonen. Ja nyt sitten niin otetaan tästä hienosta kuvaa ja sitten maistetaan. Ja sitten maistetaan. Kukki tekee tässä itse ensimmäisen maistelun. Noin.
Vähän rapeaa ulkoa. Hillo on ihan ok. Maku on todella hyvä. Näähän kannattaa syödä lämpimänä. Ei muuta kuin tekemään. Jos Urpo osaa, niin osaat sinäkin. Heippa!